500 telkkari, jossa on videot ja kettoplasta. Niin. 500. Toi hullu meni lyömään silmää. Ei, en mä. Ai! Ja tää sitä lyö! Joo, ja Barberi, näit sen! Ihan punaisia. Miksi sä menit lyömään? Miksi löit Jormaa silmämunaan? Ei se muna ole lyönyt kuin silmä. Ootteko muuten ryhmäseksi miehiä? Onks sä? Tanssi, Ben-Hur! Nee! Nee! Jop. Paista se, paista silmä. Poitti! Tanssi! Mut siihen hintaan, sen täytyy ite hakea se varastolta. Joo, joo. Ei vittu. Mulla on niin paljon tässä pelissä. Armas, joka sukunimeä en muista. Pallas. Armas Pallas. Ja kuka? Aamupäivällä me olemme omalla toimistollamme ja iltapäivällä me olemme teidän käytettävissänne. Hannele ja Greta-Liisa. Ei pidä toi, pitäkää toi Hannele ja Greta-Liisa, siitä jatketaan. Tää tiukka kestää yli. Nyt Hessu ryhdistää. Siltä on jäätynyt, on hyvä. On jäätynyt. Tilanne jää. Erkki. Se on. Tää on muuten putoa nyt yksi ja toinen satana luvanka. Uhu! Nyt on olilaita. Ei jumala, nyt ollaan hard of the man. Herra Valpea, oletteko koskaan ajatelleet? Pojat, ette kai te niistä korvaa? Anteeksi. Pojat, ette kai te niissä pornopaareissa nutku? Ei. Sami! Ette kai te niissä... Hei! Sinne mummu muuttaa Melvinia hoitamaan sinne baarit ja... Hei! Ei mitään kahvia. Kaikki. Ei täällä mulukut kahvittele. Kaikki sinne, ei kans maistunutkaan. Näkyykö tuo? Mitä putta? Mitä? Tämä menee poliisikohden kättelyt. Nyt on kai sitten puheen paikka. Joo, tässähän on jaettu konnille kakkua. Ja kakku on... Siis, kyllähän tässä paljon on jaettu rosvoille kakkua. Ja... Tätähän meillä on tätä kakkua jaossa täälläkin. Myös kappetta ja... Paljonhan sitä on elämässä tullut rosvoille jaettua kakkua. Ja tätä kakkuahan tässä on meilläkin jaossa ja kappetta ja konjakkia.
Pokman! Voita! Das ist Rock! Dama und Rock! Jo, jo. Seise! Baska! Hier ist Rock! Haube, Haube! Das und Rock! Talonraketa, talonraketa! Scheiße! Baska! Hier ist Rock! Hauba, hauba! Das ist ein Rock! Raketa, raketa! Ja. Alle aussteigen bitte! Kaikki ylös! Te olette vielä töissä. Mitä sä teet? Voidaanko me auttaa jotenkin? Ei kuulu teille. Mihin te olette menossa? Firma tarjosi matkan. Lennämme ensiksi Garmisch Partenkirchenin kautta. Oho. Olette vielä töissä. Mitäs teet? Voidaanko me auttaa jotenkin? Ei kuulu teille. Mistä olette menossa? Tuolla oli jo sellainen karen naamalla. Mäkikoura et kouri consulting laskutti sitten Nosturi Oy:tä palveluksistaan. Lasku oli sen verran mahtava, että Nosturi Oy joutui konkurssiin. Kuka tämän Nosturi Oy:n omisti? Mä olen väärin. Terve, Sakari. Terve, terve. Vain yksi lyhyt kysymys. Kuoliko baroni Bertil von Levander kikarin pistoon? Kyllä. Tikari oli siinä lapaluhen välissä. Sori! Sehän se varsinainen pahimmallin tuolta. Kuule, mie on täysin arvaamaton mie kun hermostu. Mie en tiedä yhtään mitä mie perkele kamerahasin. Kimppa. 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 Missä? Alka tarjoa kimppaa. Mä rupes pöpöttää. Se on jöpöttää. Näkyyks? Ei huomaa yhtään mitä. Joko te kävi? Alka tarjoa kimppaa. Mä rupes pöpöttää. Se on jöpöttää. Näkyyks? Ei huomaa yhtään mitään. Toi nauraa jo valmiiksi. Minä puhuin eilen puhelimessa ja hän kertoi, että te nimenomaan sovitte tästä tapaamisesta eilen Laamannin luona. Mitä te täällä teette? Justin von Levander on meille hyvä asiakas. Murhan jutun jälkeen saamme hoitaaksemme edesmenen kartanon herra Bertil von Levanderit. Mitä te teette täällä? Juu. Mitä te täällä teette? Justin von Levander on meille hyvä asiakas. Murhan jutun jälkeen saamme hoitaaksemme edesmenen kartanon herra Bertil von Levanderit. Hoitaa kaikki hommat yksi. Ei tarvi montaa miestä. Halvempi, nopeempi, parempi. Vai toi kundi vai? Joo, toi just. No mä en oo kyllä kuullut tollasesta koskaan kyllä yhtään mitään. Pese korvas, pudatulkku!
Voi vittu. Paro. Schön, schön, gut, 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 gut. Ja, ich will meine Kükelskrabbe und deine Arschlippen. Kehrt drüben. Ja, wir müssen meine Kükelskrabbe in deine Arschlippen. Ach, schön, schön. Wir müssen meine Kükelskrabbe. Ja, ja. Gut, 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 sehr gut. Sehr gut. Ich muss meine Kükkes. No, kannattava keikka. No, mutta sehän oli ilmiselvä murto. Joo, mutta tuomari Jarni Erno kommentoi vanhuksille. Erno! Täällä on. Vihreät on raivoissaan. Alueelta on löytynyt Liito-Oravan reviiriin. Siellä paljon oravia. Se on niin perkeleesti oravia. Niitä rukkasihan lentää, kato sinne pihalle ristiin. Menee postia hakemaan, niin hyvä, ettei saa päähän. Mitäs tämä pelto nyt sai? Ja siis Peltonen sai elinkautisen, eli siis maksimissaan 2 vuotta kuritushuonetta. Ja sitten se sai 5,5 miljoonaa korvaukset valtiolle ja.